niin mä näkisin, että tähän kohtaan niin pystyisi tekemään siis avanto. Kyllä me niinku halutaan ajatella, että lentoasema on hieno käyntikortti maailmalle ja maailmalta. Monta mutkaa suoraksi vetämällä, niin me pyöritetään kauppakeskusta lentoaseman sisälle. Mä oon työn kautta päässyt reissailemaan aika paljon ja muutamia lomamatkoja on tullut elämän aikana tehtyä. Mutta vaikka tänään ollaan lentokentällä, niin mä en ole lähes yhtään mihkään. Helsinki-Vantaan kautta kulkee vuosittain miljoonia ihmisiä, joista jokaisella on jonkinnäköisiä tarpeita. Ja tänään mä selvitän Nooran kanssa, miten Finavia hoitaa tänne sellaiset palvelut, että jokaiselle löytyy jotakin. Noora, mitä kaikkea lentoaseman pitää tarjota matkustajille? No kyllä meidän täytyy tarjota tosi laajasti palveluita. Eli niin kuin sanoitkin, niin meillä on miljoonia matkustajia täällä vuositasolla ja kaikilla niillä on erilaiset tarpeet ja halut. Kyllä meidän täytyy pystyä vastaamaan siihen. Mä oikeastaan ehdotan, että lähdetään kattoon, niin mun on helpompi esitellä sua. No se kuulostaa hyvältä. Täällähän nimittäin löytyy vaikka ja mitä. Mitä kaikkea Finavian kaupallisten palveluiden tiimitehtäviin oikein kuuluu? No meidän tehtäviin kuuluu kehittää oikeastaan kokonaisuutena tätä Helsinki-Vantaan palvelutarjontaa. Eli meidän tiimi seuraa tutkimuksia ja matkustajakäyttäytymistä ja toisaalta sitten myös mitä markkinoilla tapahtuu. Ja pyritään vastaamaan siihen, että löytyy palveluita kaikille matkustajille. Eli te ette niin kun hoida itse palveluita, vaan te mietitte, että ketä tänne haluatte hoitamaan niitä palveluita. Juuri näin. Eli meidän tiimi kehittää tätä palvelukokonaisuutta ikään kuin monta mutkaa suoraksi vetämällä, niin me pyöritetään kauppakeskusta lentoaseman sisällä. Noora, kun muoti näkyy lentokentillä niin kun tosi vahvasti ja tosi paljon, niin miten te valitsette, että mitkä brändit täällä pääsee näkymään vaikka? No kyllä me halutaan valikoimaan sekä kansainvälisiä isoja tunnettuja brändejä, mutta toisaalta myös niitä suomalaisia ja lokaaleja brändejä. Ja kyllä me niinku halutaan ajatella, että lentoasema on hieno käyntikortti maailmalle ja maailmalta. Eli täällä on hyvä paikka myös suomalaisten brändien kasvaa ja olla näkyvillä. Helsinki-Vantaa on kehittynyt tässä viime vuosien aikana tosi paljon, tullut uutta puolta ja kaikkea. Miten tämä näkyy teidän työssä? No on näkynyt valtavasti, eli me ollaan rakennettu paljon uusia liiketiloja ja saatu sitä kautta laajennettua palvelutarjontaa. Ja on toiminta niin kuin meilläkin paljon kansainvälistynyt. Me ollaan saatu paljon tänne uusia kumppaneita. Eli muun muassa tämä Duty Free-toimija Duffery on iso kansainvälinen toimija, joka saatiin Suomeen. Mutta nyt siihen tärkeimpään. Hajuveden valintaan. Niin mikä tuoksu niin kuin mulle? Tämä. Se on tämä. Tuommoinen vähän rockistaratyyli. Niin. Eikö mulle myy pelkästään toi, että niin. Siellä on Lenny Kravitz? No se on varmaan mulle sopiva. No testaa. No itse asiassa kyllä tää on hyvä. Se on todella hyvä. Joo. Tää on hyvä. Joo. Ei mitään, jatketaan kierrosta. Hei, nämä on selkeitä tuotteita. Kuinka paljon teiltä löytyy siis tuollaisia elämyksiä? Tai elämyksellisyyttä. Meillä on erikseen itse asiassa Finavialla tiimi, asiakaskokemuksen kehittämistiimi, ja kyllä heillä on ollut täällä lentoasemalla on karaoke ja livemusiikkia ja tämän tyyppisiä elämyksiä, mutta kyllä sitä aina voisi olla myös enemmän. Karaoke kuulostaa hyvältä. Niin. Pikkusen täräytä nukkometso seuraavana ja koko kenttä raikaa. Tunnistatko paikan? Joo, siis tämähän on vanha toi lähtöaula, eikö? Kyllä, pitää paikkansa. Tuossa on ollut noin, ja tuolta meni turvatarkastus. Kyllä, eli poikkeuksellinen tilanne. Me ollaan saatu valtava määrä neliöitä tänne lähtöporttialueelle. Ja nyt meillä on mahdollisuus tähän tyhjään tilaan ideoida. Sulla on ollut hetki aikaa miettiä liikeideaa. Mä astun nyt tuohon taka-alalle, ja lava on sun. Esittele sun idea mulle. Aika alkaa nyt. Tää on niin korkea tila, että harvemmin lentokentillä tätä hyödynnetään. Ja kun elämyksellisyyttä tänne kaivattiin, niin mun mielestä tänne kannattaisi tehdä suoraan tuollainen niin kuin aktiviteettipuistomainen kohta. Tuonne pystyisi rakentamaan ihan hyvin trampoliineja. Koska tänne tulee perheitä, niin siellä lapset viihtyisi ihan superhyvin. Sitten tää jopa mahdollistaisi, että tuolta tonne saisi tehtyä sellaisen telineen, josta pystyisi tekemään vaijeriliuvun, siis tänne päin. Niin tiedätkö, että pääsit heti siihen niin kuin lentofiilikseen myös eri tavalla, niin mä näkisin, että tähän kohtaan niin pystyisi tekemään siis avanto, kylmävesiallas, mihinkä sä pystyt dippaamaan, sä saat avantokokemuksen, mutta jos miettii matkustamista, niin oot sä sitten lähdössä tai teet sen välipompun tähän,
niin mikä virkistäytyminen se olisi. Toisaalta taas saunamaailma olisi todella helppo vetää siihen viereen, joten sä saisit kokonaisvaltaisen freesauksen siinä välipompun aikana. Maalailin vähän isolla pensselillä, mutta miltä toi kuulosti niin kuin oikeasti? No kyllähän susta huomaa, että sun silmät syttyi elämykselle ja aivan mieletön idea. Joudun ehkä hiukan haastaa sua. Miten sä ottaisit huomioon turvallisuusasiat? Siellä voi vaikka trampoliinille jalka katketa. Toinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota liikeideassa, on tietenkin se kaupallisuus. Eli miten tää sun upea elämys tuottaisi sitä kaupallista tuottoa? Tiedätkö niin, en miettinyt ollenkaan. Ei välttämättä just tähän tilanteeseen ja tähän tilaan, mutta kyllä mä toivon, että joskus tulevaisuudessa me voitaisiin vaikka Avanto saada lentoasemalle. Sauna meiltä ja loungeista löytyy, onko? Avantoa ei. Sitten kun mä voitan päävoiton Lotossa, niin mä kustannan Avannon sinne loungeen. It's a deal. Okei, kato. Näin vaan mastermind, ei pelkkä hattuteline. Millainen sun ura on ollut Finavialla? No tosi kiva sanoa, että se on ollut pitkä. Eli mä oon ollut 11 vuotta Finavialla töissä ja meillä on kyllä tyypillisesti aika pitkät työurat. Tää on semmoinen ympäristö, jossa on ehkä joku omanlainen imu. Eli vaikka mekin ollaan tämmöisessä kaupallisessa palvelukehitystyössä, niin me saadaan siinä samalla myös raapasuilmailualaa, kansainvälistä matkailualaa. Ja onhan tää niinku ympäristönä niin poikkeuksellisen hieno. Niin minkälaisia niinku kehitysaskeleita sä oot matkan varrella ottanut? Mä oon tullut taloon silloin 11 vuotta sitten johdon assistentiksi tähän samaan kaupalliseen palvelukehitystiimiin, joka vastaa sitten Helsinki-Vantaan palveluista. Ja pikkuhiljaa sitten siellä tiimin sisällä päässyt osaksi kaikki erilaisiin kehitysprojekteihin ja sitä kautta sitten oma ammattitaito ja rohkeus on kasvanut ja pikkuhiljaa sitten tehtävät muovautunut niin, että nykyisin vastaan sitten täällä Helsinki-Vantaalla niin kahviloiden, ravintoloiden ja kioskiliiketoiminnan kehittämistä yhdessä meidän kumppaneiden kanssa. Mitkä asiat sua innostaa joka aamu tulemaan töihin? Mitkä on kiinnostavimmat niin kuin tehtävät sun hommassa? No kyllä se on tämä muuttuva ympäristö ja sitten toisaalta se, että päästään tapaamaan matkustajia ja meidän kumppaneita. Eli kyllä mä tykkään olla ihmisten kanssa tekemisissä, mä tykkään olla siellä, täällä ytimessä. Eli meidän toimistokin sijaitsee tässä lähtöporttialueen läheisyydestä. Musta on aivan ihana aamulla tulla tuossa turvatarkastuksen läpi, kävellä täällä matkustajien keskuudessa ja nähdä niitä asiakaskokemuksia ihan oikeasti täällä terminaalissa. Mihin suuntaan sä haluaisit viedä tätä? No kyllä mä haluaisin, että täällä jatkossakin on suomalaisia toimijoita. Olisi aina upea saada niitä pienempiäkin suomalaisia toimijoita ja uusia brändejä joukkoon. Varmasti ekologisuus ja vastuullisuus tulee näkymään meidän palveluvalikoimassa. Kiitos Noora tästä mahdollisuudesta, että mä oon päässyt tutustumaan sun työtehtäviin ja ylipäätään mitä kaikkea te täällä Finavialla teidän osastolla teette. Mielenkiintoinen päivä ja nyt kun seuraavan kerran mä noista porteista astun tänne sisään, niin mä lupaan antaa niinku 2 sekuntia ajatusta sille, että mä katon, että kuinka hyvin tuotta työnne tehdään. Kiitos, oli ihana saada sut vieraaksi tänne. Hei, kiitos paljon, paljon työiloa. Mä jätän kahvin kylmenemään ja lähden kohti uusia seikkailuja. Yes. Kiitos. Kiitti.